Me käydään nyt läpi vähän Severi Lahtista. Severi Lahtista käydään vähän läpi. Mä oon hyvin kyllästynyt keskusteluun, mitä vajaa-älyiset ihmiset haluu käydä. Elikkä ei se Sale ketään raiskannu. Millä perusteella sanot näin? En mä tiedä, mut en voi olla varma, niin mä oletan, että se ei ole tehnyt mitään. Sehän on lätkäpelaaja, miksi olisi niin tehnyt? Joten niille, joille aihe on turhan vastenmielinen, niin mikä helvetti? Mikä helvetti? Me käydään nyt sitä läpi. Me eka luetaan Seiskan. Mä tiedän, Seiska, vitu best lähde. Mutta täältä löytyy yksityiskohtaisesti löytyy noita, että miten tilanne on mennyt. Luetaan tää ekana. Ja sit kun me ollaan luettu tää, me käydään katsoa Severi Lahtisen oma ulostulo asian suhteen sen Instagramista. Et me eka käydään tää läpi. Ja sitten katsotaan Severin ulostulo. Ja sitten me annetaan vihoviimeinen tuomio, koska me tiedetään, mitä tapahtuu. Menikö kulta trigger warning perille? Erittäin hyvä. All right. Mitä käydään nyt? Oli hetkeksi poissa. Severi Lahtisen raiskaustuomiota käydään läpi. Annoin nyt trigger warningin asian suhteen, että jos aihe on liian vastenmielinen ja raskas, niin sit voi mennä pois. Mutta nyt me käydään sitä läpi. Minä en voi paeta asiaa. Sinä voit paeta makuuhuoneeseen. Voit laittaa kuulokkeet korviin. Mistä makkuulokkeet? Sitten tiiä. Okei. Elikkä Severi Lahtinen raiskasi nukkuvan uhrin festareiden jälkeen tuomion yksityiskohdat julki. Severi Lahtisen kertomus tapahtumayöstä eroaa merkittävästi uhrin sekä todistajan kertomuksista. Jypiriveissä pelaava Severi Lahtinen 24 sai tiistaina 10.10. 2 vuoden vankeusrangaistuksen raiskauksesta. Päijät-Hämeen käräjäoikeuden antama tuomio ei ole lainvoimainen. Käräjäoikeuden mukaan teko oli sen verran vakava, ettei rangaistusta voitu tuomita ehdollisena. Lisäksi Lahtinen oli aiemmin tuomittu ehdolliseen vankeusrangaistukseen. Syyttäjän mukaan Lahtinen oli yöpynyt uhrin asunnolla festareiden jälkeen mukaan ja raiskannut nukkumassa olleen uhrin. Syyttäjä katsoi, että uhri oli päihtymyksensä unitilansa vuoksi kykenemätön puolustautumaan. Tässä on vähän huomaan, että on vähän juosten kustu kirjoittaminen, mutta it is what it is. Lahtinen kiisti syytteen ja väitti, että seksiä oli harrastettu yhteisymmärryksessä, mikä kuten voin todeta kaikkien puolesta, että on aika yleinen syytetyn näkökulma. Keikko oli aika valittaa tuomiosta hovioikeuteen, koska kiistää syyllistyneensä rikokseen. Ja tässä on nyt se video, mikä me katsotaan sitten, kun me ollaan luettu tämä. Näin uhri kertoi yön tapahtumasta. Oikeuden mukaan uhrin kertomus oli yksityiskohtainen sekä toistuvasti samansisältöinen. Kertomusta tukivat todistajien kertomukset. Uhri kertoi oikeudessa olleensa illan aikana ystävänsä kanssa festarilla. Hänen ystävänsä oli lopulta vienyt hänet kotiin nukkumaan, koska hän oli juonut alkoholia sen verran, että oli huonossa kunnossa. Jerry muuten julkaisi sinne ylpeä vastaan väitteli tubeen nais. Nice. Ehkä me mennään katsoa se vielä tämän jälkeen. Katsotaan ehkä. Uhri ei muistanut kotimatkastaan mitään. Hän kertoi heränneensä yöllä siihen, että Lahtinen oli yhdynnässä hänen kanssaan. Uhri oli vetänyt itsensä tilanteesta pois ja kääntänyt selkänsä vastaajaa päin. Uhrin mukaan hänellä oli päällään hame, toppi sekä alushousut. Myös todistaja kertoi oikeudesta, että uhrilla oli ollut päällään kyseiset vaatteet, kun hän oli vienyt uhrin nukkumaan. Uhri totesi Lahtisen siirtäneen hänen alushousun raiskauksen ajaksi. Hän sanoi, ettei Lahtinen käyttänyt kondomia. Lahtinen käskettiin poistumaan. Uhrilla oli tapahtuma-aikaan poikaystävä. Herättäen uhri otti puhelimensa yöpöydältä ja lähetti viestiä ystävälleen sekä poikaystävälleen. Uhri oli myös käskenyt Lahtista poistumaan asunnoltaan vedoten siihen, että hänen poikaystävänsä on tulossa.
Uurin mukaan Lahtinen oli hätäytyneen. Kuka vittu, mikä, joku vittu kirjoittanut, joku peruna kirjoittanut tämän. Hätääntyneen oloisena pukenut vaatteensa ja mennyt olohuoneeseen. Lopulta uhri, poikaystävä sekä ystävä saapuvat asunnolle. Uhrin ystävä, joka oli vienyt hänen työllä kotiin, oli oikeudessa todistajana. Hänen kertomuksessa tuki uhrin kertomusta. Todistaja oli myöhemmin tullut takaisin asunnolle uhrin poikaystävän kanssa. Todistajan mukaan uhri oli itkenyt kertoessaan Lahtisen teosta todistajalle. Tämä oli käskenyt Lahtista poistumaan asunnosta ja kysynyt samalla, mitä tämä oli tehnyt. Tämä Lahtinen oli vastannut, että ei mitään. Todistaja soitti kello 5.33 hätäkeskukseen ja uhri kertoi puhelun aikana siitä, mitä hänelle oli tapahtunut. Hätäkeskuksen nauhoituspuhelu oli oikeudessa todisteena. Uhri oli myös heti aamulla mennyt seksuaalirikostutkimukseen, eli seritutkimuksiin. Muistakaa seritutkimukset, merkittävä juttu, mistä kaikkien pitäisi tietää. Ja omat lähialueen laitokset, joissa seri tehdään. Myös uhrin poikaystävä kertoi yön tapahtumista samalla tavalla oikeudessa. Hänen mukaansa uhri oli ollut asunnollaan todella järkyttynyt ja itkuinen. He olivat seurustelleet vuoden 2022 keväästä asti. Uhri oli tapahtumien jälkeen kärsinyt mielenterveysongelmista. Lääkärin lausunnon mukaan hänen diagnosoitiin muun muassa sekamuotoinen ahdistus- ja masennustila, ei-elimellinen unettomuus ja traumaperäinen stressihäiriö. Lisäksi hän on kärsinyt ahdistuksesta, joka on edennyt paniikkikohtauksiin asti. Miten Lahtinen pääsi asuntoon? Uhrilla oli selkeä muistikuva siitä, miten Lahtinen pääsi hänen asuntoonsa. Hänelle kerrottiin aamulla, että hän oli yöllä mennyt avaamaan asuntonsa oven ystävilleen. Uhrille tuli pienet muistikuvat tästä, mutta ennen tätä hän ei muistanut oven avaamista. Lahtinen oli kahden henkilön kanssa mennyt uhrin luokse yöpymään festareiden jälkeen. He pääsivät rappukäytävään, kun ulkopuolinen henkilö oli mennyt talon sisälle. Kolmikko oli koputtanut oven ja soittanut ovikelloa, ja lopulta uhri oli tullut tavaamaan. Uhri oli todistajan mukaan silmin nähden väsynyt ja hänellä oli todistajan muistikuvien mukaan päällään paita sekä hame tai shortsit. Todistaja kertoi uhri menneen nukkumaan makuuhuoneeseen ja Lahtinen oli mennyt matolle nukkumaan. Myöhemmin uhri oli kertonut tällekin todistajalle, mitä Lahtinen oli hänelle myöhemmin tehnyt. Lahtisen väitteet. Uhri oli iloinen. Lahtisen mielestä uhri oli ollut oma iloinen itsensä, kun hän tuli avaamaan oven hänelle ja kahdelle muulle henkilölle. Lahtisen mukaan uhri oli lähestynyt häntä ja vetänyt Lahtista itseään kohti ikään kuin vinkkinä siitä, että hän olisi tervetullut uhrin sänkyyn. Jääkiekkoilijan mukaan uhri oli tapahtumahetkellä pukeutunut stringeihin sekä toppiin. Lahtisen näkemyksen mukaan hän ja uhri olivat hyvälle toisiaan. Hän myös väitti, että uhri olisi itse riisunut stringinsä ennen yhdyntää. Lahtinen, todistaja pyysi minulta anteeksi. Jääkiekkoilijan kertomuksen mukaan yhdyntä kesti noin puolisen minuuttia. Tämän jälkeen uhri oli Lahtisen mukaan kertonut, että ihan voikaan jatkaa, koska hänellä on säätöä toisen henkilön kanssa. Lahtinen oli sitten kertomuksensa mukaan perääntynyt tilanteesta, vetänyt housussa jalkansa, ottanut uhrin alushousut takaisin tämän jalkaan ja mennyt olohuoneen matolle nukkumaan. Jotenkin mä pääsen yli tuosta olohuoneen matolla nukkumisesta. Lahtinen myös, että tilanteessa käytetty kondomia. Hänen mukaansa hän ja uhri eivät olleet puhuneet kondomin käytöstä missään vaiheessa. No vittu, eikä kun toinen on nukkunut. Lahtinen kertoo olleensa tietoinen siitä, että uhrilla oli ollut jotain säätöä poikaystävänsä kanssa, mutta että hän ei tiennyt, oliko se vakavaa. Lahtinen ei oikeudessa käyttänyt uhrin kumppanista sanaa poikaystävä. Jääkiekkoilija oli omien sanojensa mukaan ehtinyt nukkua jo hetken olohuoneen matolla, kun uhrin poikaystävä ja ystävät olivat saapuneet asuntoon. Hän väitti, että nämä olisivat kysyneet häneltä, että pääsisikö hän muualle yöpymään, koska asunnossa oli niin paljon väkeä. Lahtinen myös sanoi, että yksi todistajasta oli pyytänyt häneltä anteeksi sitä, että hän joutuu lähtemään ja että tämä olisi myös tarjonnut hänelle mahdollisuutta yöpyä hänen asunnossaan. Lahtinen kertoi lähteneensä pois uhrin asunnolta ja että poliisi otti hänen yhteyttään samana aamuna. Käräjäoikeus, Lahtisen kertomus oli epäuskottava. Käräjäoikeus ei uskonut Lahtisen kertomusta, joka poikkesi uhrin sekä todistajan kertomuksista. Hänet tuomittiin raiskauksesta 2 vuoden vankeusrangaistukseen. Vastaan esittämä vaihtoehtoinen tapahtumaan kulku yhteisymmärryksessä suoritetusta sukupuoliyhteydestä on kyllä ollut mahdollinen, mutta kokonaisuutena tarkasteltuna niin epäuskottava, että se voidaan riittävällä varmuudella poissulkea, käräjäoikeuden toimittavasta asiakirjasta ilmenee. Tämän artikkelin sisältö perustuu Päijät-Hämeen käräjäoikeuden tuomion julkiseen versioon, joka on toimitettu medialle. Nyt kävi ilmi myös, että Severi Lahtinen on myös saanut 1,5 vuoden ehdollisen vankeusrangaistuksen
törkeästä rattijuopumuksesta, mistä hän ei ollut myöskään kertonut liigalle tai Jypille. Että se on siitä jo valehdellut. Ja se on jo semmoinen syy, mistä voisi antaa jo kenkää liigassa. Niin kuin ainakin kaiken järjen mukaan pitäisi antaa siitä kenkää. Koska miten liiga oli itse sanonut, että jos tuo huono nimeä liigalle tai jääkiekolle, tai jos aiheuttaa vahinkoa tai vaaraa muille. Että kaiken järjen mukaan siitäkin olisi voinut antaa jo kenkään, mutta edes siitä Severi Lahtinen ei ole puhunut totta. Vaikea mun on tämän kertomuksen jäljiltä olla sitä mieltä, että Severi Lahtinen olisi tosi luotettava ainakaan. Etenkin ottaa huomioon, me ollaan puhuttu ennenkin, mä tein TikTokin kanssa viime yönä tästä aiheesta, jossa käytiin läpi sitä, että miten harvoin raiskauksesta saa tuomion, ja miten paljon näyttöä se vaatii, että siitä voidaan antaa tuomio. Niin kuin tosiasia on se, että uhri on raiskattuna tosi heikossa asemassa, koska pitää pystyä osoittamaan näyttö. Ja niin kuin nämä asiat, mitä tyypillisesti puuttuu, mitä tässä tilanteessa oli nimenomaan se, että uhri oli ottanut saman tien yhteyttä omiin kavereihin, oli ottanut yhteyttä omaan poikaystävään ja tehnyt poliisille saman tien ilmoituksen, käynyt seritutkimuksissa. Että tässä ollaan menetelty semmoisella tavalla, millä harvemmin raiskauksen jäljiltä menetellään. Ja meillä on diagnoiseksi tullut niin kuin sekamuotoinen masennusahdistuneisuus, ahdistuneisuushäiriö, paniikkikohtauksia ja stressiperäinen reaktio. Posttraumaattinen stressiperäinen reaktio. Meillä on hyvin vakaasti näyttää siltä, että kyllä, raiskaus on tapahtunut. Okei, no. Se, mitä meillä on jäänyt näkemättä, on Severin oma tarina asiaan liittyen. Ja koska mä oon reilu kaveri. En mä halua jättää Severiä. En mä halua, että Severi ei pysty puolustautumaan. En mä halua jättää sitä pois, kun mä puhun aiheesta. Mutta totta kai me katsotaan Severin oma avautuminen siitä hänen omassa Instagramissa. Totta kai me katsotaan. Me ollaan reiluja. Tasapuolisia. No niin. Ennen kuin mennään syvemmälle videoon, niin haluaisin heti alkuun tehdä selväksi, että asia, josta mua nyt syytetään, niin en ole syyllistynyt kyseiseen asiaan. Ja tässä videossa haluan saada nyt vähän omaakin ääntä kuuluviin ja kertoa asiasta, miten se on oikeasti mennyt. Eli palataan kesän 22 Soundfest-festareille, jota olin lähtenyt viettämään ystävien kanssa, ja sitten siellä tapasin kaksi naispuolista henkilöä, vanhoja tuttuja nykyisiä kavereita, ja heillä oli sitten tämmöinen kolmas naispuolinen kaveri, jota olen nähnyt muutamia kertoja, tultu aina tosi hyvin juttuun ja ollut aina tosi hauskaa heidän seurassaan, ja kaikki mennyt tosi hyvin, ja vietetään sitten siinä festareita ja sitten mennään baariin ja sitten lähdetään baarista tämän kolmannen naispuolisen henkilön asunnolle ja siellä sitten aika lailla suoraan menen makuuhuoneeseen lataamaan omaa puhelinta ja siinä sitten selailen puhelinta ja Oliko se jump cutti? Ei, mä haluan pystyä kelaamaan tätä. Me mennään Instagramiin. Jump cutti on huono merkki. Haluan saada tämän koko videon auki, saatana. Haluan saada tämän koko videon auki. Enks mä saa? Ennen kuin mennään syvemmälle videoon, niin... Jeesus Kristus, että oli kova luo. Okei, ei me saada. Joudutaanko me katsoa koko paskaa alusta for real? Ei jouduta. Mitä nyt?
Miksi näin? Miksi tää ei nyt voi vittu toimii? Niin syvemmälle videoon, niin haluaisin heti alkuun tehdä selväksi asia, josta mua nyt syytetään, niin en ole syyllistynyt kyseiseen. Okei, okay, my bad, joudutaan katsoa nyt sitä alusta, mutta sitten pidetään niitä jump-katteja silmillä kanssa. Asiaa, ja tässä videossa haluaa saada nyt vähän omaakin ääntä kuuluviin ja kertoa asiasta, miten se on oikeasti mennyt. Eli palataan kesän 22 Soundfest-festareille, jota olin lähtenyt viettämään ystävien kanssa. Ja sitten siellä tapasin kaksi naispuolista henkilöä, vanhoja tuttuja kavereita, nykyisiä kavereita. Ja heillä oli sitten tämmöinen kolmas naispuolinen kaveri, jota olen nähnyt muutamia kertoja. Tultu aina tosi hyvin juttuun ja ollut aina tosi hauskaa heidän seurassaan ja kaikki mennyt tosi hyvin. Ja vietetään sitten siinä festareita ja sitten mennään baariin ja sitten lähdetään baarista tämän kolmannen naispuolisen henkilön asunnolle. Ja siellä sitten aika lailla suoraan menen makuuhuoneeseen lataamaan omaa puhelinta ja siinä sitten selailen puhelinta ja hän itse tekee sitten aloitteen ja vetää mua vähän niin kuin sänkyyn päin. Ja siinä sitten tosi lyhyen aikaa yhteisymmärryksessä harrastaa seksiä ja kunnes hän sitten ilmoittaa mulle, että hänellä onkin poikaystävä, joka on mahdollisesti kohta sitten tulossa tänne kämpille ja siitä sitten tosi nopea omat housut jalkaan ja puhelin messiin ja jäin sitten vielä siihen olohuoneeseen nukkumaan matolle. Ajattelin, että huomenna voidaan mennä syömään ja jotain muuta, että kavereet kuitenkin ollaan. Ja sitten tämä poikaystävä saapuu hetken päästä tänne asunnolle tämän naispuolisen henkilön kämppäkaverin kanssa ja sitten pyytää mua tätä poistua ja kysyy, että pääsinkö mä johonkin muualle yöksi. Mä sitten ajattelin siinä, että ei varmaan halua, että on paljon porukkaa, kun kuitenkaan iso asunto ei ollut kyseessä. Ja sit sain siitä kavereita soitteen läpi ja yhden ystävän kiinni, jonka mökille lähdettiin sitten yöksi. Ja vieläkin sit seuraava aamu, kun sieltä mökiltä heräillään, niin elävästi muistan kyllä, kun avaan puhelimen ja oli tosi paljon puheluita tullut. Ja soitan sitten takas numeroihin, mistä on puheluita tullut ja sitten mulle selvis, että tämmöinen asia on nyt tehty ja vähän vakavaksi sanattomaksi veti sillä, että ei olisi ikinä voinut ajatella, että tämmöistä tulee tapahtua ja ainut, en halua mitenkään niin kuin musta maalata tai alkaa ketään mitenkään syyttelemään, mutta ainut selitys, minkä itse olen tähän miettinyt, että miksi tällaista voi joku tehdä, on se, että hänellä on sitten tämän lyhyen seksin harrastamisen takia tullut huono omatunto, jonka vuoksi ei ole sitten voinut omalle poikaystävälle tästä kertoa ja vaarantaa sitten suhdetta tai mikäli syy sitten ollut, mutta tämä on ainut semmoinen, mikä itsellä on tullut mieleen, että hänellä on huono omatunto tullut ja pistänyt sitten meikäläisen piikkiin ja mikä tässä itse nyt miettää tosi paljon ja minkä takia on ollut vähän vaikeet, niin on se, että pienestä puolesta asti tehnyt hommia unelmia eteen ja nyt kun on päässyt niiden saralta hyvään asemaan ja kaikki muuten hyvin, niin jos nyt tämmöisen jutun takia sitten viedään pois, niin se ei kyllä kivalta tunnu. Ja kiitos ystäville ja perheelle, jotka on ollut tukena. Ja siitä on tosi suuri apu ollut, että ei ole tarvinnut yksin kuitenkaan velloa asian kanssa. Ja uskon ja luotan siihen, että kaikki, jotka mut vähänkään ihmisen tuntee ja kautta edes tietää, niin tietää kyllä, että itsestä ei tämmöiseen asiaan kyllä kuuna päivänä olisi. Että aina semmoinen ihminen, joka haluaa vaan muille hyvää ja
Ja ehkä silleen jopa, että mieluummin kaikki muilla olisi kaikki hyvin kuin ensin kuin itsellä. Sen takia tämä tuntuu hurjalta kyllä, että sitten itselle tehdään tämmöistä. Mutta luotan vielä kuitenkin niin kuin oikeusjärjestelmään, että asia oikeinpäin kääntyy. Ja ei se auta muuta kuin taistella ja jatkaa elämää. Kiitos, jos jaksoit kuunnella ja katsoa videoa. Ja jokainen voisi omat mielipiteet tehdä asiasta ja näin päin pois. Siihen mä voin vaikuttaa, mutta toivon, että tämä kuitenkin vaikuttaa, tämä mun oma kertomus ja miten asiat on oikeasti mennyt. Kiitos vielä ja ei muuta tällä kertaa. Otettu Axel Smithin oppikirjasta ollaan otettu parit kohdat käyttöön. En halua mustamaalata, mut vittu se petti saatana sen poikaystävää. Siitä tuli syyllinen olo ja nyt se syyttää mua raiskauksesta. En halua mustamaalata. Sanattomaksi tää vetää, että mä oon pikkupojasta lähtien, oon tavoitellut mun unelmia ja nyt tällä tavalla heitetään tämmönen paska mun niskaan. Axel Smithkin vaan yritti vaan suojella itseään kuvaamalla vittu saatana randomei vieraita naisia nussimassa senkaan. Minä vaan yritin suojella itseäni. Okei, luetaan nyt tämä vielä. Minut on tänään tuomittu rikoksesta, mitä en ole tehnyt. Syytteeseen johtaneessa tapahtumassa oli kyse kumppanin pettämisestä. Tilanne oli kääntynyt raiskaukseksi tarinassa, joka petetyksi joutuneelle miehelle myöhemmin kerrottiin. Tällä hetkellä tuntemuksena ei voi sanoa kuvailla. Elämän prioriteetit määriteltiin tänään uusiksi. Vaikka tämä on elämäni epäreiluun ja absurdein asia, mitä minulla on tapahtunut, niin oloani ja mieltäni toisaalta osaltaan helpottaa se, että oma tuntoni on puhdas. Luotan oikeusjärjestelmäämme ja siihen, että totuus tulee lopulta esille ja oikeus tapahtuu. Olen kiitollinen läheisimmille ystävilleni ja perheille, jotka ovat parhaansa mukaan tukeneet minua asiassa. Kiitos heille. Valitan tuomiosta hovioikeuteen. Toivottavasti tämä perätön syyte ei muuta sitä käsitystä minusta, jonka olette aikaisemmin saaneet. Seve. Vitun nilkki. Totta kai on mahdollista, että Seve ei ole tehnyt mitään väärin. Voi olla, että Seve syytetään aiheettomasti. Totta kai se on mahdollista. Mutta niin se, mitä mä kyseenalaistan niin ehdottomasti eniten, se, minkä takia mä alkoi huvittaa tässä kesken kaiken, oli nimenomaan se, että tässä lukee, että oloaan ja mieltäni osiltaan helpottaisi, että omatuntoni on puhdas. Miten vitussa sä voit olla varma, että sä et oo raiskannut jotain, kun sä oot ollut itse aivan vitun umpi jurrissa. Se on se, mikä mun on vaikeaa ymmärtää, että miten voi olla näin varma. Me tiedetään, että sä oot ollut silloin umpi tunnelissa. Sul tuskin on hirveästi muistikuvia siitä itsestä aktista edelleen, etenkin tälleen niin kuin, mitä vuotta myöhemmin. Sä oot ollut vitun kännissä ja me tiedetään, että sä oot ollut ennenkin vitun kännissä, että sulla on vähän alkoholin käytön kontrolloinnissa ongelmia, koska sä oot saanut törkeästä rattijuopumuksesta myös syytteen. Miten sä voit olla näin varma, että mitään tällaista ei olisi tapahtunut? Me ei puhuta tässä niin sanotusta väkivaltaisesta raiskauksesta, vaan suostumuksen puutteesta sille, että toinen on ollut jurrissa, sammunut ja nukkunut. Miten sä voit olla varma, että sä et ole toiminut näin? Se on mun suuri kysymys, että mikä on se, miten sä voit olla näin varma? Koska tässä tilanteessa kukaan ei voisi olla 100% varma omasta syyttömyydestään. Asia vaan on niin, että sä et voisi olla. Minkä lisäksi tämä esiintyminen tässä videolla. Ihminen, jota syytetään raiskauksesta. Raiskaus, joka on rikoksena ehdottomasti meidän kulttuurissa eniten paheksutuin. Kaikista vastenmielisin semmoinen, että mitä käytännössä kaikki on sitä mieltä, että jokainen raiskaaja pitäisi saatana laittaa hirteen roikkumaan. Miten sä suhtaudut sen näin kevyesti tällaiseen valheelliseen syytteeseen? Saat 2 vuoden linnatuomion ja sä oot silleen,
toisaalta ihan ei tässä nyt sinänsä mitään sen kummempaa, että mua vaan syytetään. Sä sait maikaan just 2 vuotta ehdotonta vankeutta. Sä sait tuomion. Oloani ja mieltäni osaltaan helpottaa se, että omatuntoni on puhdas. Minkä takia se helpottaa sua? Miksi se helpottaa sua? Jos jotain, niin sul pitäisi olla vielä vastenmielisempi olo, koska tää petollinen nainen on onnistunut kusettamaan myös meidän oikeusjärjestelmää. Miten tää voi helpottaa sun oloa, tää tilanne? Mä en usko tällaiseen sen käyttäytymiseen tässä tilanteessa. Mä uskallan väittää, että jokainen, jota syytettäisiin perättömästi, joka olisi saanut perättömästi syytteen 2 vuoden tuomion, ehdottoman tuomion raiskauksesta, menettänyt koko uransa, menettänyt koko suosionsa, oma ulkoasu murentunut, susta tulee yhtäkkiä yhteiskunnan hyljeksimä. Et sä suhtaudu siihen näin kevyesti, jos se on tapahtunut sen takia, että ollaan vaan valehdeltu. Ei kukaan suhtaudu siihen näin kevyesti. Sä sait syytteen kamalimmasta mahdollisesta teosta, mitä sä voit tehdä. Ilman mitään syytä. Ja sä oot silleen... Sentään helpottaa se, että oma tunto on puhdas. Ei se helpottaisi tässä kohtaa. Sä oot vaan entistäkin vihasempi. Totta kai on mahdollista, että Severi puhuu tässä aivan täysin totta. Totta kai on mahdollista, että Severi on aivan täysin syytön ja se on vaan luonteeltaan tosi rauhallinen. Mutta niin kuin kaikki näyttö tähän kohtaan, tähän mennessä, niin kuin tämän tulkinnankin ulkopuolella, minkä minä annan, tämän tulkinnan ulkopuolelta kaikki osoittaa se suuntaan, että Severi on syyllinen. Meillä osoittaa myös tilastodata, tutkimukset ja kulttuurirakenne osoittaa myös siihen suuntaan, että Severi on syyllinen. Niin kuin vaikka me ei tiedettäisi keissistä yhtään mitään, me tiedetään, että melkein 50 000 naista yritetään raiskata Suomessa joka vuosi. Me tiedetään, että 10% raiskauksista tulee poliisin tietoon ja niistä joka 6. päätyy tuomioon. Koska näyttöä täytyy olla, näyttöä on tosi harvoin. Yleensä kun on tarpeeksi näyttöä, että tulee syyte, niin se tarkoittaa sitä, että jotain on tapahtunut. Ehdottomasti jotain on tapahtunut. Ja sen puolelta se, että noin about 10% suomalaista naisista joutuu raiskatuksi jossain kohtaa elämäänsä. Ja vielä useampi yritetään. Et me eletään tilanteessa. Puhumattakaan siitä, että alkoholilla oli osuutta asiaan. Severi tuns tämän mimmin ja vielä paremmin tuns sen kaverit, mikä on jälleen kerran se yksi yleisimmistä tavoista, milloin tätä tapahtuu. Molemmat oli jurrissa, mikä on vielä yleisempää, että jurrissa tapahtuu just tällaista. Etenkin kun uhri on niin jurrissa, että se ei pysty oikein puolustautumaan. Yleisimpi tapa. Sitten jos aletaan puhumaan kulttuurista. Missä kulttuurissa seksuaalinen väkivalta on yleisintä? Äijäkulttuurissa. Semmoisessa konservatiivisessa kulttuurissa, missä miehet on miehiä, naiset on naisia ja homot on luopioita. Ja me puhutaan tässä kohtaa, kun puhutaan kulttuurista, niin me viitataan lätkäkulttuuriin. Lätkäkulttuuri on niin kuin Suomen hyvinvointiyhteiskunnan kelkasta noin 30 vuotta myöhässä. Et niin kuin lätkäkulttuuri elää tänä päivänä niin kuin Suomen tasoon verrattuna 90-lukuun. Silloin, milloin seksuaalinen väkivalta on ollut paljon enemmän hyväksytty, koska vasta hetki sitten on tullut laittomaksi, että et omaa kumppania saa raiskata. Ja tällainen... Niin kuin tästä ei vaan pääse mihinkään. Niin kuin minkä lisäksi Severi on todellakaan ensimmäinen lätkäpelaaja, jota syytetään raiskauksesta, joka on tuomion raiskauksesta. Että niin kuin kaikin tavoin, sama se miten päin tätä kääntelee, tosiasia on se, että tilanne vaan vaikuttaa hyvin vahvasti siltä, että Severi on syyllinen. Ja sitten jos mietitään sitten sen omaa kannanottoa, se ei edes vaikuta vihaselta siitä, että se on saanut 2 vuoden tuomion. Ja ainoa syy, minkä takia mä ajattelisin, että ihminen ei ole vihanen siinä kohtaa, johtuu siitä, että toisin kuin mitä Severi sanoo, hänen omatuntonsa ei ole puhdas. Severi tietää, että jotain on todennäköisesti tapahtunut, sen takia sen on myös vaikea olla vihainen, koska se kokee myös syyllisyyttä tapahtuneesta. Ja kuten sanoin, Severi on ollut niin vitu jurrissa, että se ei vaan voisi olla varma, että mitään ei olisi tapahtunut. Että hän on 100% varma siitä, että hän on tulkinut tilanteen oikein. Sä et voi olla siinä tilanteessa, kun sua syytetään. Sä et vaan voi olla. Jos sä oot ollut niin jurrissa, että sä oot mennyt nukkumaan olohuoneen matolle, sä et voi olla varma.
Niin kuin sori, mutta sä et voi olla. Jos siinä kohtaa, kun sä oot niin juuri, että sä nukut olohuoneen matolla, se on syytetään raiskauksesta, sä joudut miettimään, että onko tää voinut tapahtua. Ja niin kuin siihen päälle nimenomaan tämmönen taktinen mustamaalaaminen. Niin kuin believe you me. Voitte tutustua aiheeseen, mutta se, että uhria syytetään, on, kaikki tietää, että uhrin syyttäminen seksuaalirikoksissa on Suomessa edelleen hyvin yleistä. Puhumattakaan siitä, että sanotaan, että se vaan yrittää mustamaalata mua sen takia, koska se on pettänyt sen kumppania. Se on pettänyt sen kumppanista, sen takia sitä on hävettänyt niin paljon, että se syyttää mua raiskauksesta. Paljon puhutaan siitä, että näitä raiskaussyytteitä, niitä vaan niin paljon, semmoisia perättömiä. Tosiasia on, että meillä ei ole minkäänlaista epidemiaa perättömistä raiskaussyytöksistä. Se, missä meillä on epidemia, on raiskauksista, joita ei ikinä tuomita, joista ei ikinä edes ilmoiteta. Se on se todellinen epidemia, mikä meillä on. Että joo. Itse on kanssa seurannut futista, niin sielläkin tulee aika paljon raiskaussyytteitä nimekkäillekin pelaajille, että futiksessa sama juttu. Joo. Urheilupiirit on aivan järkyttäviä. Näytä video uusiksi. En mä enää jaksa lähteä katsoa, se oli tylsä. Mutta niinku, tässä tuli hyvin sama fiilis, mitä Axel Smithin Back in the Days-videosta. Hyvin sama fiilis tästä tulee. Ja se voi olla vaan mun fiilis. Jälleen kerran on mahdollista, että se ei ole tehnyt mitään pahaa. Totta kai se on mahdollista. Mutta ei ole mitään syytä olettaa näin. Vaan sen takia, että se vaikuttaa sympaattiselta tässä videolla. Jallis vaikutti sympaattiselta siinä podcastissa. Ei se poista sitä, että se kiskoo kaiken työntekijöiden selkänahasta. Puhumattakaan siitä, että Severi myöntää tämän tapahtuneen, mitä ikinä tässä onkaan tapahtunut, vasta siinä kohtaa, kun tulee tuomio. Tämä on tapahtunut pitkän aikaa sitten jo. Se ei ole sanonut siitä mitään. Se ei ole sanonut siitä mitään, paitsi että se ei ole sanonut kansalle tästä, maininnut kansalle somessa. Se ei ole myöskään kertonut tästä Jypille, ei ole kertonut liigalle, ja sen olisi pitänyt kertoa. Se ei myöskään kertonut siitä rattijuopumuksesta, törkeästä rattijuopumuksesta, mihin se oli syyllinen, mistä se sai puolen vuoden ehdollisen vankeuden. Se ei myöskään siitä ole kertonut. Että niin kuin myöskään tälleen niin kuin se, että Severi ei vaikuta kovin rehelliseltä. Ja niin kuin ainoa syy, minkä takia voisi ajatella, että se ei ole kertonut siitä rattijuopumuksesta, on potentiaaliset sanktiot. Se voisi saada kenkään sen takia. Toinen on se, että tietää olevansa syyllinen. Ja tässä tapauksessa musta tuntuu, että Severilla on sellainen fiilis, että musta tuntuu, että mä kinda on syyllinen. Ja sit jos mietitään kulttuuria vielä vähän lisää. Meillä tuli seksuaalirikoslakeihin tuli uudistuksia vuodenvaihteessa. Ja ketkä oli kovimpia valittajia siitä? No miehethän oli kovimpia valittajia. En mä tiedä, uskallanko mä kohteena harrastaa seksiä. Mitä vittua, dickpikin lähettäminen on häirintää. Ai mitä, että pitääkö vaikka pyytää kirjallinen suostumus jokaisesta seksikerrasta? Niin kuin voi olla täysin mahdollista myös, että Severillä, tällä arvon herralla tässä, herrasmies Severi, että hänellä on myös vaan häiriintynyt käsitys siitä, mitä suostumus tarkoittaa. Muistetaan, että on ihan oikea epidemia jälleen kerran myös se, että suostumusta ei arvosteta eikä uskota, että suostumus välttämättä on mikään todellinen merkittävä juttu, mitä pitäisi pohtia. Mietitään sovinismia ja misogyniaa yhteiskunnassa. Monesti ollaan sitä mieltä, että mies vie nainen vikisee perässä. Jotain semmoista, mikä on johtanut eri yhteiskunnissa helvetinmoiseen määrään seksuaalista väkivaltaa. Se oli nukkumassa. Ei se sanonut missään kohtaa ei. Se ehkä flirttaili mulle aikaisemmin illan aikana. Se vaikutti siihen, että se on kiinnostunut musta. Ei se sanonut missään kohtaa mulle ei. Me tiedetään, että tämä on ihan oikea ongelma. Niin kuin ei pelkästään Severiin liittyy. Me tiedetään, että tämä on ihan oikea ongelma. Että no, se itse antoi mulle, niin kuin Severi itsekin tässä sanoi, että se vähän niin kuin veti mua sinne sänkyyn päin. Se on mikään selitys.
Jos sun pitäisi lähteä miettimään, jos nainen on ohjannut sua sänkyyn päin ja kuitenkin syyttää sua raiskauksesta sen jälkeen, niin ootko sä kenties lukenut jotain silloin väärin naisen käytöksestä? Niin kuin todennäköisyys sille on, että et saleoot. Ei välttämättä, mutta saleoot. Tosiasialta vaikuttaa kuitenkin se, että sulla ei ole ollut täyttä varmuutta suostumuksesta. Eli kun ei Severi tässä sanonut missään kohtaa, että nainen sanoi minulle, että kyllä nyt vittu pannaan menemään. Näin ei ole nainen missään kohtaa sanonut kuitenkaan. Että niin kuin tosiasia on se, että jos Severi tästä saa vapauttavan tuomion vielä jossain kohtaa, niin mä kyllä jumalauta oletan, että oikeudenkäynnin pöytäkirjat julkaistaan kokonaan. Että et ymmärretään, että minkä takia. Pelkästään se, että et saman tien ilmoittaa kaverille, poikaystävälle, poliisille. Se on tosi, tosi, tosi harvinaista. Etenkin näissä keisseissä, missä tekijä on ollut jokseenkin tuttu. Se on tosi harvinaista. Ai voi. Ai voi.